Moikka ja tervetuloa takaisin mun Tube-kanavalle. Tänään on supermielenkiintoinen video, tehdään nimittäin sokkotesti siitä, että meneekö tää läpi jätkille. Eli tosiaan kyseessä on siis 3D-printattua lihaa. Eli tosiaan tässä on käytetty soijapapuja ja muuta vastaavaa, jotta tästä on saatu tämmöistä lihan kaltaista, sanotaan näin. Ja mä pääsin tuossa gastromessulla maistamaan tätä ja tää on todella lähellä riista. Niin sen takia laitetaan sitä vastaan poron paahtopaistia sekä peuran paahtopaistia. Ja katsotaan, että saadaanko me niistä niinku about samannäköiset niinku palat kuin tästä, jotta niinku päästäisiin huijaamaan niitä jätkiä pikkasen paremmin. Eli tämä ei todellakaan ole heidän sponsoroima video. Mä laitan toki linkit tuonne niinku videon alle, että mistä voitte käydä katsomassa, että mitä tämä ihan oikeasti on ja miten tämä on niinku tehty. Ja mä kerron kohta vähän enemmän, että miten tää pitää niinku valmistaa. Eli mä oon maistanut tätä yhden pienen palasen, ja tää oli mun mielestä, ei se nyt ihan ole lihaa, mutta niinku tosi lähellä. Ja väitän, että niinku, jos en olisi tiennyt, mitä syön, niin olisin väittänyt, että se on lihaa. Niin nyt pistetään sokkotestiin jätkille, että huomaako ne mitään eroa näissä kolmessa. Tai siis varmasti eroa, mutta niinku, tajuuko ne sen, että tää ei todellakaan ole lihaa. Hei, nyt pidemmittä puhetta, niin pistäkää kanava tuosta tilaukseen ja mennään tekemään. Ja tästä päästään vauhtiin tämän lihan kanssa. Ja tämä on itse asiassa, niinku, tämä näyttää todella mielenkiintoiselta. Ja tuosta selkeästi huomaa, että se on 3D-printattu. Eli siinä printerissä on tosiasiassa 4 niinku, suutinta, mistä tulee 4 eri tavaraa. Eli noin 70% siitä on semmoista proteiinia, joka on tehty soijapavuista, herneistä ja jostain muusta. Ja sen jälkeen siihen on tehty rasvaa, eli siinä on kuitenkin rasvaa kohtalaisen paljon. Eli siihen on yritetty saada vähän semmoista marmoria, niin se on sitten tehty niin kuin rypsiöljystä ja muista tämmöisistä öljyistä. Ja sen jälkeen siinä on makuaine, joka on itse asiassa nyt, kun katsotte tuosta, niin näkyy tuo rasva tolleen kivasti. Siinä on makuainetta ja sen jälkeen vielä vähän niin kuin hajua, eli siihen saadaan se niin kuin semmoinen lihanhaju. Tämä tehdään niin, että uitetaan se oikein kunnolla oliiviöljyssä ja sitten paistetaan pannulla. Mutta sitä ennen niin leikataan tästä näin, eli tässä on tämä poron paahtopaisti, niin leikataan siitä tuommoinen niin kuin samanlainen pala. Eli kun ideana on saada siitä 3D-vegelihasta, tuommoista, niinku, mitä mä nyt sanoisin, syötävän näköistä palaa, niin siitä otetaan semmoinen 3 sentin biitti siitä keskeltä ja paistetaan se pannulla. Ja tehdään tästä näin sama juttu, ja tää on yllättävän niinku tämmöistä pehmeätä ja mureata lihaa tää poro, niin mä yritän saada siitä kuitenkin semmoisen samannäköisen niinku pötkylän, joka voi paistaa siellä pannulla. Sama juttu tehdään nyt se sille peuralle, eli peuran paahtopaistia, toi on about samannäköinen biitti, niin otetaan siitä keskeltä tommonen niin kuin muutama sentin slice ja paistetaan ne kaikki pannulla. Mä teen ihan samalla tavalla näille kuin tolle vegelihalle, eli laitetaan näihinkin oliiviöljyä ja sit vaan sinne pannulle. Ja tosiaan, ideana tässä on se, että laitetaan sitten mausteet jälkikäteen ja nyt te heitetään nämä tähän pannulle ja semmonen niinku, sanotaan hyvä lämpö, mä pidin tässä näin 7 tätä ja se niinku tuntuu olevan vähän semmonen niinku jykevä lämpö kuitenkin tolle printtilihalle tai mä en tiedä miksi mä sanoin sitä niinku lihaksi koko ajan, koska sitä se ei oo. Mutta tosiaan, eli paistetaan kaikki reunat tästä näin ja nyt haetaan näistä niinku peurasta ja porosta, niin haetaan semmoista 55 astetta noin suunnilleen. Ja sitten tää printtiversio, niin se pitää vetää 72 asteeseen, jotta se on niinku mediumia. Ja tässä kohtaa nämä oli ollut 4 minuuttia, nämä poro ja peura tuolla pannulla. Ja ne oli niinku siinä 52-53 asteessa. Ja mä jätin pelkästään sitten enää tämän printtiversion tonne pannulle. Ja niin kuin näkyy, niin se oli yllättävän pitkään ja siitä tuli aika mustaa tavaraa. Eli tosiaan 72 astetta niin kesti tuossa pannulla semmonen 9 minuuttia, että se oli valmista. Mut nyt kun se avataan, niin se näyttää niinku, sanotaan, että niinku,
ihan okolta ja tuommoinen vähän niin kuin lihamainen niin kuin näkyy, niin toi koostumus, niin kuin lihan noin niin kuin syyt näkyy periaatteessa tossa noin. Ja tosiaan kun nämä nyt avataan, nämä porot ja peuran, näähän nyt on ihan loistavan näköisiä. Sitten ei mitään muuta, kun heitetään niihin kaikkiin silleen, että vähän oliiviöljyä siihen päälle, jotta pystytään vielä vähän niin kuin peittämään sitä, että ne on niin erinäköisiä. Ja sitten suolaa ja pippuria ja sitten ei mitään muuta, kun mennään maistamaan. No niin, nyt päästään maistamaan ja mä saan tästä pari kaveria, eli Esa ja Olli, niin tuli messiin maistamaan, uskalsi lähteä, vaikka mä en kertonut mitään muuta, kuin että kolme lihaa maistetaan, niin ne uskalsi lähteä tähän näin, että vähän teki. Sanotaan, että mielenkiintoinen setti. Mut hei, aloitetaan niin kuin tästä päästä ja liikutaan tonne suuntaan. Ja mä en halua teet mitään muuta oikeastaan tietää kuin, että arvatkaa, mitä lihaa se on. Se on vaan niin kuin siinä. Ne on kaikki about samannäköisesti leikattu ja kaikkea, niin mä oon yrittänyt vähän niin kuin sniikisti, ettei siitäkään käy ilmi ihan täysin, että mitä se on. Niin otetaan nyt haarukalla ja mennään vaikka tästä päästä lähdetään tosiaan. Eli mitä lihaa tämä on? Tuleeko mitään? Ei irto. Kyllä nyt joku arvaa. No. Hyvä, mennään seuraavaan. Mä lopuksi sitten kertoa, että mitä nämä kaikki oli. Mennään seuraavaan. Eli sitten mä oon vielä vähän niin kuin maskeerannut tätä näitä tuolla oliiviöljyllä. Ja kaiken muulla. Pakko sanoa, että eikö niinku... Ei ihan hirveästi eroa ollut kyllä. Ei ollut, mutta se oli, sanotaan, että ehkä vähän murempi liha. Mutta sitten mennään vielä tähän viimeiseen, eli tää oli nyt vähän tämmönen kovempaa tavaraa, mutta testataan. Mitä tykkäsitte viimeisestä? Oliko se hyvä? Se oli aika rapea. No siinä oli jo yllättävän rapsakka se pinta tuli siihen. Niin. Mun makuun toimi kaksi ekaa parempi. No mä oon samaa mieltä. Joo. Vaikka ei se huonokaan ollut se viimeinen. Niin. Mutta niinku, siinä on hyvä semmoinen vähän riistainen maku ja niinku tällainen. Että se on. Ja jos ei mitään muuta, se on ainakin mielenkiintoinen. Aloitetaan kertominen siitä, että tässä päässä oli poron paahtopaistia. Keskellä oli peuran paahtopaistia. Ja sitten tämä viimeinen oli 3D-printattua lihaa, koska se ei ollut lihaa, se oli täysin vegaaninen tuote. Eli siinä on siis 3D-printattua Israelista kotoisin toi liha. Yritys on sanonut kuin Redefine Meat. Ja ne tekee siis 3D-printtaa lihaa tai lihatuotetta tämmöistä, että se, niin kuin huomaatte, niin se oli tosi lihamainen ja ei niin kuin kummaltakaan ei tullut, että tämä ei ole lihaa, joka oli se, mitä mä niin kuin hain, että meneekö läpi, te olette kuitenkin kummatkin syötte lihaa aika paljon varmaan, niin meneekö toi läpi lihasta? Kyllä se olisi mennyt ihan lihasta. Niin. No tämä on nyt se mun pointti. Eli se on niin kuin, siinä on vähän ehkä se on semmoinen kumimainen se niinku rakenne. Se oli se, ja sitten se tosi rapsakka pinta, niin se oli vähän ehkä semmoinen giveaway. Ja sitten se, että se on täysin neljän mallinen, kun se on 3D-printattu. Mut mun mielestä niinku loistava setti. Ja mä kävin siis tosiaan Gastromessuilla, mistä mä sain niiltä tyypeiltä. Tätähän ei siis Suomessa myydä vielä. Niin sain tommosen pienen palasen. Ja tää on kyllä niinku, tuolla on sitä lisää, että voidaan maistella, kun pistetään kamerat kiinni. Mut niinku, kuinka ykkösestä kymppiä, kuinka paljon yllätti?
10. Kyllä se on ihan täys yllätti, kun mä ajattelin, että ihan varmaan olet lihaa tässä syödä. No juuri näin, juuri näin. Mutta hei, erittäin paljon kiitoksia teille kummallekin ja sitten niille jätkille, jotka ton biitti antoi mulle. Tämä tosiaan ei ollut mitenkään heidän sponsoroima video, mutta se oli niin mielenkiintoinen juttu, että sitä oli pakko lähteä kokeilemaan. Tehdään niin, että pistäkää heitä kanavat tilaukseen, koska näitä tällaisia mielenkiintoisia juttuja tulisi paljon lisää. Ja tykätkää tästä videosta, jakakaa tämä kavereille, niin nekin näkee, kuinka pystytään kahta lihasyöjää huijaamaan. Ja mennään eteenpäin. Nähdään seuraavalla videolla.